Eli tämä Vakifemin mainos. Tärkeästä asiasta siinä mainostetaan. Ei siinä sinänsä mitään erikoista, mutta se on vaan niin kuin... Mut siinä on pystytty tekemään sellainen kappale, joka vaan siis, se vaan jää päähän soimaan. Ja mä ainakin itse huomaan, että mä saatan lauleskella sitä biisiä milloin kaupan kanssa jonossa tai kun odottelen vaikka metroa tai mitä tahansa. Että se vaan soi. Ja tuossa 3 viikkoa sitten siitä puhuttiinkin sun kanssa. Niin kun kuuntelija lähetti meille viestin, että ei vitsi, että toi teillä soima Vakifemin mainos on jäänyt päähän soimaan. Mm. Niin siitä sitten sä ansi ehdotit, että mitäs jos siitä tekisi hip-hop-version? Niin, että jotenkin menisikö se sen mainoksen viesti perille samalla tavalla, jos se taustan tyyli muutettaisiin, koska siinä on semmoinen lepposa swingimeininki siinä alkuperäisessä, niin me kokeiltiin sitä ja jotenkin yllätyksenä tuli se, että sehän niin kuin todella resonoi meidän kuuntelijoissa. Sehän meni maaliin, koska siitä vielä viikko sen jälkeen saatiin lukuisia tekstiviestejä, että olisiko mahdollista saada uudestaan tämä biisi. Ja nyt mäkin haluan, minä haluan, että MC Emättimen kuivuus nousee lavalle. Joo. Olkoon tämä kenraaliharjoitus. Kyllä, koska kyllä mä ajattelin, että jos tämä mun edellinen suoritus niin suuren sukseen saavutti, niin kyllähän tässä niin kuin isojen hillojen keräämismahdollisuus on ilmassa. Mutta joo, mulla on uusi tausta. Okei. Okay. Mulla on uusi tausta, saattaa olla monelle tuttu, niin ootteko valmiina nyt? Tämä olkoon ensimmäinen virallinen kenraaliharjoitus MC Emättimen kuivulle. Okei. Okay. Okei, okay, loistavaa, yes. Lähdetään mennä. Oh. All right. Oh yeah. Onko emättimet kuivina? Onko? Kuiva meininki? Jaa! Sitten mennään. Oi! Emättimen arkuus ja kuivuus usein on. Hei! Sytä vähentyneen estrogeenituotannon. Älä kärsi turhaa Vakifemsen palauttaa. Kimmoisuuden kosteuden taas tahto rakastaa. Radio Novan iltapäivä. Maanantaista torstaihin kello 14.18.